No niin, oikein hyvää iltaa kaikille. Tänään pelataan tätä Suomen kartta ja Suomen salet on tänne, eli tämä kauppaketju, joka kuuluu S-ryhmään, niin uskoisin näin. Voi olla jotain niin juhlasalejakin, en tiedä, mutta veikkaa, on ne kaupat. En ole tämä karttaa pelannut kertaakaan näköjään. Mä en ole ihan varma, sitten, jos tulee joku, on pelannut, niin mitä on kaksi eri tekijän karttaa, voi vaikka palata sitten samaa uudestaan, että en tajua sitten. Mutta en ole kyllä tämmöistä pelannut, joo. Täällä on salaa sitten, kyllä. Paikka näyttää... okei, eli Oulu ja Liminka. Liminkassa on se tulli. Oulun tietää kaikki. Tuolla on Liminka. Pau. Ja se miettää, että Liminka on täällä. Täällä olisi joku 12 kilometriä. Sitten voisi olla tupos. Tupos. Kirjasto, Lumijoki. No. Just tällä toisella puolella, eli tää nyt ollaan täällä. Täällä on niinku muihinkin paikkoihin, Kempeleeseen sun muuhun. Joo. Mutta tähän on nyt siistinäköinen paikka, Lumi. Lumijoki näyttää ihan ok. Ei oo mitään valittamista. Kunnantalo on kyllä vähän... No, ei sinä mitään. Eli Lumijoen... Sale. Täällä tuskin on muuta kuin sale just. Täällähän se on. Nyt pitäisi just katsoa, että me vaikka me ollaan tällä puolella tietä nyt, että vaan kauempana. Joo, Luovi ammattiopisto kirjasto, eli tällä puolella ollaan. Ja sitten tosissaan tällä niinku reunassa, täällä reunassa ollaan. Se on niinku bussipysäkki, mitä ei tässä, eikö näkyyhän se tuossa, mutta se on vähän niinku, no tuossa me ollaan. Suunnilleen 8 metriä. Tuli helppo kohta eka ja hieno paikka. Tämä toka näyttää sitä vähän enemmän rumemmalle. Sale on niinku ihan ok paikalla. Vähän ehkä tuolla piilossa noin. Sitten on kampaa, no niin. Onko ruotsinkielistä kylttiä? Ei oo. Sitä voidaan sulkea paikkoja pois jo. Joo, tästä menee vain nyt kippain vähän pitemmälle, että löydetään. Ei tuossa ole joku kyltti, mutta ehkä on. Niin vaan vaara. Eikä ole yhtään mitään. Joo. Tässä mennään kaivaan tuotta kauemmaksi vaan kaikesta. Mä menen takaisin aloituspaikkaan ihan toiseen suuntaan nyt. Tämä näytti vain järkevämmälle suunnille tämä. Tai sitten ei. No nyt on paha paikka, se mä muuta vihjettä saa. Tai meillä on tuo vihje, on kyllä vihjeet on saatu, mutta en tiedä missä tuo on. Tännepä nyt ei voi mennä. Voipas vaan lakittaa tämä. Täällä on vaan tietä ja mehtää. Täällä on auki jotain onneksi vähän. Tää on ihan tommonen tuppu kyllä. Tuleeko jopa risteys? Ai. No niin. Rovaniemi löytyy sieltä. Täällä on tämä kaavajuttu, rakennushomma. Norvajärven tie. Risteyssilta. Joo. Tässä katson tämän Rovaniemen ympäryksen äkki, Norvajärvi. Norvajärvi on täällä. Kato, kyllä se löytyy, sitten silta. Risteyssilta. No täällä on silta. Eihän tuossa ole silta. No on tuossa pikku. Katsotaan tänne päin, niin Nivalo on pitkä matka. Norvajärvelle 1, Someroharju, varuskunta. 2. Rimingnesmerkki, Norskevalne. Deutscher. Vähän sekaavaa silti. Norvajärvelle 11. Sitten eikö se varuskunta ole täällä? Eikö hei, mitä mä nyt selitän? Mä sitten missä tällä on. Mä sekoitin tämän tuonne
Ihan toiseen paikkaan, mutta niin. 11 kilsa, miten se nyt tästä ottaisi ja sitä laskisi? Tämä iso tie varmaan tässä, kun tässä on tämä alikulku, niin tässä on varmaan sitä, tämä iso tie just tässä, jos niin päättelee. Tai me nyt tässä ihan oltu suoraan sitten. Rovaniemellä on 5, niin kyllä se sitten tässä on pakko olla tämä tie. Tuolla. Mikä tuon, missä se sale nyt tällä sitten on? Se nyt, mun ei kuuluu, että se jopa niin tähän se sale sitten. Ei. Nyt ollaan niin vähän hukassa kyllä. Rovaniemellä on 5. Tänne on 11, niin Nurvajärvelle 11. Suunnilleen, niin se on niinku tässä, se on tämä tie. Se on pakko olla täällä jossain sitten. Ei tämä niinku yhtä näytä tälle omaa kylähommalle tämä homma. Jotenkin mä oon niinku tosi epäileväinen kyllä. No koomalikti tällä kyllä, mutta ei toki näytä yhtään samalle tuo. No tässä kyllä saa hyvät pistet, kun ollaan kuitenkin tosi lähellä nytten. Että ei ihan hukassa olla. Allen pupi. Tästä mentiin jonkun matkaa, että tultiin siihen. Et hei! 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 Kahtokaa mikä löytyi. Ja mentiin Rovaniemen tällä niinku... Niinku tällä pajakylä-alueella oltiin, lomakylä-alueella täällä. Aika yllätys. Mä yhtä kuvitellut, että me täällä ollaan. Mutta mä en katsotaan pitää katsomaan karttaa, että... Tää tiet rupesivat. Mä uusin, että tässä oli vaan Allen pupi. Mä otin tässä kohdalla suoraan. No niin, täällä ei kyllä salee lue missään, mutta se on tässähän se on sitten tässä. Varmaan sale on otettu helvettiin koonaan sitten. Aika niinku läppä kyllä. Se tuolleen löytyi vahingossa tavallaan, vaikka oltiinkin jäljellä, mutta kyllä se kelpaa. Sitten kolmas sale. Täällä on ruotsinkielistä merkintää näissä katukylteissä. Eikö ei ollutkaan kuin yksi. Mä kun on tuolta alussa, että kuntokoti, koulutie. Ei, täällä on tämmönen. Ihan mihin se katos? Tämä. Se ei luekaan mitään järkevää. Mutta tämä on vaan isompi, vaikka täällä on kuitenkin ihmisiä näkyvissä ja kirkot löytyy ja kaikki. Isompi paikka tuo äskeinen niin kuin kohta. No, mutta on kyllä niin kuin pienempi kuin Rovaniemi, mutta niin kuin ymmärrätte kyllä mitä tarkoitan. Muurikkala, voi jumalautoa. Mistä oli Taavetti. Näistä mikään paikasta on yhtään mikään. Mikä on niinku Hurttala? Joku koira se varmaan on. Ja nyt tuli niinku tässä noutaja, jos mä en muuta löydä. Nyt tuli sitten iso noutaja oikeesti. Kunnantalo. Miehikkelä. Onko miehikkelä? Eikö onko se? Kyllä mä tiedän suunnilleen missä se on, mutta... On se! On! Jes! Huhhuh! Jossain täällä päin se on täällä. Mä en ole ihan sata varma, mutta... Vittu, nyt pitäisi muistella, missä se on. Onko se täällä alempana jopa täällä enemmän? Siis tiedän tuon paikan kyllä. Nyt rupeaa miettimään ja vaan tajua, että yhtään missä tällä sitten oli. Tätä ollaan niinku miehikkälän saleillahan me ollaan. Tämähän on nyt hauskinta, että miten mä löydän tätä kartasta sen nyt, kun se on aika pienehkö paikkahan se on. Joku kuva mulla on muistikuva, että se on jossain täällä. Voit olla kyllä väärässäkin kyllä, mutta... miten mä nyt sen yritän kaivata pään sieltä, että missä se on? Joku kuva, että on täällä Mikkeli jossain lähellä. Täällä Kouvolan välissä jossain, mutta... Niin. Onko se täällä enemmän niin kuin täällä idässä päin, vähän täällä Lappeenrannassa päin? Ei täällä niin kuin mitään tulee semmoista niin kuin kohtaa kartassakaan vastaan. Ei se iso paikka olisi välttämättä näy kovin zoomattuna. Ei, mutta ei se niin kuin täällä Pohjois-Savossa ei ole, sen mä tiedän kyllä ulkoa, mutta...
Ei niinku näkää se, eikö se niinku Pirkanmaallakaan ei oo. Eikä missään tuolla Länsi-Suomessa ei oo se. Nyt on niinku ärsyttävä kohta, kun mä tämän paikan nimeltä tiiän. Mulla ei tiedä, missä päin karttaa se, mutta kun mä löydän sitä täältä nyt. Ja nyt haluaisi, nyt meillä on kuitenkin saatu kolme kohtaloa, ei kaksi kohtaloa saatu maksi, miten olisi haluaisi niin tää kustakkaa. Tässä on yksi vaihtoehto lähtee niin ehtimään isompaa tai tieliittymää tämmöistä motarin tyyppistä valtatietä, mutta nyt en ihan varma olisi, kun mä lähteen niin pitkälle. Onko se sitten huijaamista taas? Täällä on niinku koko ajan vihjeitä on. Täällä on kyllä vähän kylttejä sitten. No. 384 tie. Täällä se muistaakseni tätä missään näyn. 368. En mä tehdä hakutella ehkä ole, jos tämä tiet meni jotenkin loogisesti. 9 on vähän ne pomppuilet niinku. Näette, mutta niin. Sitten tippuu 170 yhtäkkiä. Ei, 375. Tässä haisee, että ollaan lähellä. Alkaa niinku miehikkälä tuoksua jo vähän. 377. 380. No niin, nyt haisee tosi vahvasti. Pitäis kohta näkyä. 380, nyt on 408, ei saatana. 387. Antakaa nyt mulle se kohta tältä oikeesti, mä oon täällä ihan niinku rajalla jo. 387, ei. Täällä löytyy! Yes! Oli mä, jäljellä oli, mutta vähän liian alhaalla oli, mitä alun perin mietin. Mä veiksin tuon Mikkeli Kouvola, että niinku väliä täältä, mutta se olikin täällä. Ja niinku Hamin on täällä niinku rajalla on käytännössä melkein. Okei, mutta kyllä se nyt löytyy onneksi. Saan kai tuota tietä nyt seurata vähän. Niin sale ei löyty täältä näin. Onko tuo nyt kauppatie? Eihän tuo mikä kauppatie voi olla. No koulutilitys on kuitenkin, eikö opintti, se on varmaan muutettu nyt tuo. Se oli tuossa koulutie oli aikaisemmin. Kahtokaa koulutie. Ei se nyt voi olla enää koulutie, se on pakosta muutettu. Onko tämä sama rakennus ees? On. Se on tuo. On se sama rakennus selvästi. No tuo niinku tolpan, tämä on niinku tolpan kohdalla käytännössä tuossa. Eli joo, oli tienimi muuttunut vaan sitten. No niin, tullaan Turkissa taas. Voi hitto. Niin Turkissa, olisiko Istanbuliin? Ei, tämä on jossain, olisiko Lahdessa, en tiedä. Laplandi, no ei varmaan olla Lahdessa sitten. Arctic City Hotelli. No varmaan Rovaniemi tuli sitten tästä mieleen. Rovaniemi, ei se muuta varmaan ole. Täällä Arctic on niin paljon. Täällä paapiirtä mainittu. Mutta ei ole varma. Sitten on paljon englantia myös. Se viittaa, että on tämmöinen turistikaupunki. Lapland, Kolorsi, Lapland, joo. Tämä ei voi päätä tähän Lapissa nyt näin isoja kaupunkeja, onko Rovaniemi. Wildlife Safarissa, joo. Intian basaari. Ollaanko me Intiassa vai? Mutta se vähän kiertelee, että ei tämä vai joku Oulu sitten vahingossa ole, että mä en kusee sitä sen takia. Joo. Lapin kansa. Tuossa lukkeekin Rovaniemi. No. Se on se. Nyt pitäisi tämä paikka löytää. Sampokeskus. Voi olla tiukassa tämä nyt löytää kartalta. Se on kuitenkin aika iso kaupunki. Niin minun mittapulla iso. Tätä on vaikea löytää mitä jos ehtii. Tuo Sampokeskus on varmaan joku tämmönen kauppakeskus vai? Tässä on tämä niinku City Hotelli. Vaakuna Hotel, Santas Hotelli.
Tämä on ihan kuin ydinkeskusta tämä melkein on. Lordi aukio. Tässä on saleen. Tässä se on. Miten mä tosin taas tuurilla tuo? No supen sanomaan, että ei varmasti tämä ole sale oikein, koska täällä on varmaan enemmän kuin yksi sale täällä. Todennäköisesti nyt osuu oikeeseen sitten. Tästä mä kohta sitten löytän, niin Sampokeskus, maakunta, onko mä katu tässä? On. Mä katun vaan, ei se tämä voi olla. Täällä on parkkihallit kaikki. Katolle varmaan vie, mutta niinku... Mä nyt tie pitää vielä varmistaa, että mä tein joku vanha kohta. On tämä maakuntakatu. Miten tämä nyt niinku sitten... Vähän päättyy tämä. Onko se joku sitä mukaan tie niinku tosta läpi? On niinku raivattu helvettiin tuo, että se on niinku tie läpi. En mä niinku muuta keksi oikein. Sitä mä oon ton niinku... Tässä on kuitenkin vanhempi kohta sitten. Ja mitä tulkin pippuria on enää. Joutuu niinku melkein niinku laskemaan vähän tästä. Talon reuna on tuossa, me ei olla kovin kaukana. Sitten tuo no kulma, meillä on se kulma jälkeen tuossa. No, vähän heitti, mutta kyllä se... Ei nyt tosiaan kyllä pienenneen, mutta tuo tuolleen. Tuota mä en tajunnut kahtoa tuota. Niin kyllä se on tavallaan perissä oikealle, mä unohdin katsoa se niinku... Mä ajattelin paksu, sitten pienenee tuolleen. Mä suunnit tavallaan tuon paksu kohtaan se tien päätös. Mutta niin, tuo vika kohta. Ollaan saatu maksimiin pistettä tämä vika jossa Lapissa ehkä, ei välttämättä. Eipä oo ehkäkään. Tosi huono laatune. Siellä on sale. Se löytyy... Huoltoasema joku muu, mikä ruokapaikka. Kirjasto. Kuvan laatu on vaan luokkaa peruna kyllä nytte. Vaasa 9, eikö Laihia 9, no se on sitten aika helppo, kun Laihia on täällä. Mikä Laihian lähellä on paikka? Tervajoki. 9 kisan päässä ei multa oo. Tervajoen sale. Mä ei kyllä yhtään näytä samalle tämä. No eikä se näy. Kyllä se on, kun tästä rakennus on tämmönen, kyllä. Kahtokaa vaikka talotuspaikkaa. Se on tuommoinen niinku kaarevaton rakennus. Se on tässähän se on. Sale on noin pikkukoppi. Onko tämä nyt oikeasti samaa? Mitä hittoa nyt? Katsotaanpa tiet sitten. Onko tässä loukontie? Joku tämmönen. Ei ole mitään tietä. Mä katson vaan tää väärinpäin. Katsotaanpa tuota toinen. Tuolla näkyy nyt tie. Mä vaan sinne varmaan nyt pääsen. Ei. Mä en luo nyt enempää, koska kyllä tuo grilliköpiinkin on, se pakko olla. Mä katsoin tää varmaan väärinpäin. Eikö kyllä se lokuntie tässä on? Eikö se köpiinkin ollut tässä? No, kyllä mä sitä olin oikeassa, joo. Niin, grilliköpiinkin. Sitten on sale. Miksi sale on tämmönen koppi? Täällä on yksi smartposti on niinku 10 kertaa saleen kokoinen. Varmaan samaa rakennusta nämä sitten. Nyt tiiä. Vertaa tää sale tähän. Eihän tuo mittaisuuden ole oikee. Tai köpiinki, ollaan se vähän eessä päin. Kiitoksia kaikille. Maksimipisteet Suomen saleet. En tiedä, onko tämmöistä karttaa pelattu aikaisemmin. Voi olla, mutta mä oon erintekijä, niin en laita sinne otsikkoa, että osaa kakkonen, koska ne on varma. Tuo voitte korjata sen väärässä. 2 kohta Rovaniemeltä hyllätys. Muuten ihan nappi. Helppo kuin heinän tekoa. Näin. Kiitoksia ja hyvää yötä kaikille. Tämä oli tämmöinen kartta. Hei hei.